Hanna ja Jouko Suomen mentaalivalmennuksesta. Mä oon Jouko Mikkola, työnohjaaja, työvalmentaja, mentaalivalmentaja ja toiminut yrittäjänä 30 vuotta. Mulla on aika pitkä kokemus ihmisten valmentamisesta. Ja mä olen Hanna Häppölä, mentaalivalmentaja ja yrittäjänä mäkin oon toiminut toistakymmentä vuotta. Mun omalla uralla mulla on vahva tausta myynnin ja asiakaspalvelun tehtävistä, vuorovaikutuksesta ja muutosjohtamisen tehtävistä. Meidän valmennuksissa me halutaan auttaa ja tukea sua just siinä työnhaun ja elämäntilanteessa, mikä sulla on menossa. Ja valmentajina me ollaan tosi käytännönläheisiä ja kannustavia. Pystyäkseen työnhakuun ja jaksamiseen työelämässä täytyy olla hyvinvoiva. Meillä on aika hyvin työkaluja siihen, jotta sä olisit paras itsesi siellä työelämässä. Työnhaun tehotreeni on meidän valmennuksista se konkreettisin työnhakuun keskittyvä valmennus. Sulla tehotreeniläisenä on motivaatio kunnossa hakea sulle sopivia työpaikkoja ja me autetaan sua löytämään niitä. Lisäksi me tarkistetaan, että sun CV:t ja muut työnhaun menetelmät on kunnossa. Ja sitten me tuetaan sun itseluottamusta, jotta sitten kun menet työhaastatteluun, niin sulla on mahdollisimman varma fiilis. Tämän valmennuksen tavoitteena on, että sulla on työnhakumenetelmät kunnossa. Ja se, että me löydetään sulle työpaikka. Jos jostain syystä me ei olla löydetty, niin sulla on työkalut siinä kunnossa omatoimiseen työnhakuun. Ja lisäksi sulla on itseluottamus siihen, että sä voit mennä ihan mihin vaan. Me toivotaan, että me nähdään sinut meidän valmennuksissa, jotka toteutetaan joko lähi- tai etävalmennuksessa ihan niin kuin sulle parhaiten sopii. Mä uskon, että näistä valmennuksista on todella hyötyä sulle. Joten nähdään valmennuksissa.